Moro. Mä en tiedä, mulla tulee aika usein videoita tässä nyt parin päivän aikana, kun tää kanava on ollut pystyssä. Mulla on siis ylläpidettävänä myös 4 muuta kanavaa. Että tästä eteenpäin ei tule näin usein videoita, että mä lupaan itse. Mä en tiedä, missä mun pitäisi seisoa, olisiko tässä hyvä. Mutta olen nyt tässä. Tosiaan Epe tässä taas teille viihdyttää. Tai no, puhuu lähinnä. Joo, vähän tässä. Joo, eli Epe tässä näin puhuu teille taas asioista ja näin on hyvä olla. Elikkä mitäs teille kuuluu? Kertokaa, jos kommentteihin saatte, jos joku katsoo ja kommentoi, niin kirjoittakaa mitäs teille kuuluu ja sieltä mä sitten luoskelen niitä aina, että aika aktiivisena on toisella kanavalla, mutta kyllä mä täälläkin käyn aika usein. Et päivittäin varmaan 10 kertaa about käyn tällä, koska mun pitää kirjata ulos siellä, koska se on analyysi. Mä voin yhdistää niitä tavallaan, että on eri kanavia yhdessä. Vois laittaa, ettei voi laittaa, mutta no. Käyn mä täällä varmaan muillekin käyttäjistä. Jos te laitat kommentteja, niin mä alan käymään usein. Ja tosiaan, että mä en vielä tiedä, jatkuuko mä tätä vlogia vai lopetanko mä tää, että mä en tiedä, onko mulla aikaa. On mulla aikaa tehdä näin iltasi. Et sori tästä valostuksesta, koska nyt elikkä mun huoneessa on nyt vaan tämmönen valostus, koska mulla palaa lamppu tosta, mun pitäis hankkia siihen uusi lamppu. Ja niin, että tossa on mun valo nyt. Ja mun huone on tosiaan aika pienehkö. Et jos mä menen tänne mun ovelle, niin tästä saadaan tämmönen huone. Tää on tämmönen viihtyisen. Huoneenjärjestystähän ei oo vaihdettu sitten 09 jälkeen. Eikä mitään oo vaihdettu melkeinpä. Juliste originaalit, kaikki originaalit. Toikin aika originaali. Toi ennen kuin se elokuva tuli, niin laitoin tohon. Mä en tykkää Star Warsista. Mä en tiedä, mitä mä laitoin tohon. Se jotenkin vaan sopii siihen. Ehkä sitten takaisin tähän Eetun naamaan. Näin. Elikkä täällä asustelen huoneessakin vasta. Mä asustan omakotitalossa maalla. Mä oon kertonut sen jo kyllä. Ja niin, no mä oon tämmönen omalaatuinen ihminen. Joskus voin tehdä se pienen avautumisepisodi heti, kun mulla on vähän väkeä katsomassa. Mä en tyhjällä sitä tehtiin, kun joo. Kyllä tajuutte tätä ideaa, että jos kovan katsoo enemmän, niin tekee semmosia videoita, missä oikeesti tavallaan vähän henkkohtaisia. Sitten niitä myöhemmin, sit kun katsoja. Nyt alkuun tämmöstä pientä tutustumista. Ihan niinku tyttöön tutustus. Voit sitten tutustua muuhun. Eli onko nyt tyttö. Mä taidan se tyttö. Että harrastuksiahan mä niinku DJ on. Keikkaa ei ole tullut paljon pari. On pari keikalla käynyt. Se, mut kun mun musiikkilaji on semmonen, mistä ei moni edes tykkää. Mä opiskelen datanomiksi. Että tosiaan mä oon 16 päivää, totta kai mä opiskelen. Et mä en pidä välivuotta tai mitään. Tai tavallaan pidä välivuoden nyt ja menen ensi vuonna opiskelemaan. Mä oon nyt tavallaan ammattistartissa. Että ensi vuonna mä menen sitten datanomiksi opiskelemaan yhteen kouluun. Ja mä voisin nyt kertoa myös teille semmoista asiasta, kun että mä oon lyhyt ihminen. Mä oon 168 senttiä. Ei kun en mä tiedä. Ja mun tyttöystävä, se on melkein pään pidempi. Ei se oo enää melkein pään. Mä oon kasvanut. Niin. Se on silti pidempi, joka on aika häiritsevää, että mun tyttöystävä on mun pidempi. Se ei pitää mitään korkokenkiä tai mitään jaloissa, kun se on mun kanssa. Se joutuu pitää aina semmosia tennareita. Tuskin se kyllä pitäisikään, en mä tiedä. Laura, pitäis se korkokenkiä jalassa? Mutta näin tällä kertaa. Ja se aamulla, minkä mä laitoin videon, niin se oli vähän semmonen random. Ei musta pitänyt laittaa semmoista varmaan. Mä laitoin sen vaan niinku for fun.
haluan, mä oon tähän room setupia. Mulla on yksi sisko ja yksi velipuoli. Velipuoli on, se on 2 vuotta. Se on nyt pieni enkeli. Se on pirulaisen lapsi. Se on kauhea. Mutta sitten mulla toi sisko, se on ihan kiva. Se on, niin, se on tärkeä ihminen. Se on 13-vuotias ja mä pidän huolesta täältä, että missään vaiheessa kiusaa koulussa. Jos kiustaan, niin mä käyn kuttumassa siellä. Ja mulla on tosiaan pelikanava. Ja mulla on mun kaverilla yksi pelikanava. Ja siellä on vähän parempaa läppää se mun kaverin pelikanava. Mä voin vaikka laittaisin tuohon linkkiin tuohon alas tohon noin. Tuohon tietysti tosta noin. Laatikko tuolla noin täällä. Siellä on se laatikko, kun painaa tosta näytän lisää vai tietoja, en mä tiedä. Tietoja siinä lukee varmaan, niin siitä niin päästä katsomaan helvetin penikat. Mutta niin, että ehkä tältä erää taas tää iltapäivitys. Että tänään päivä oli ihan kiva ja tuli porukat kotiin ja mä saan palkkaa tosta koirenhoidosta 60, koska mä hoin niitä 3 päivää. No okei, on se, ei se 108, 106, tehtysketa vaikea. Sapot! Ei se nyt olekaan vaikeeta. 153, ei ku teko tuolla siitä. Se on 53.3, ei ku 53.333333333, se on loputon kolmosia. Käytäkää laskinta. Joo, näin, että tää tästä. Ensi kertaa kaverit. Tai ystävät ja katsojat ja te ootte vihaatkaa, rakastakaa. Kaikki on tervetullutta, kaikki palaute. Että jep. Moro. I wanna love everybody, Mä haluan rakastaa paljon. Mä